Ystävät, valitettavasti olen tänään todella allapäin. Oikeastaan en ole ollut tällainen vain tänään, vaan jo muutaman päivän ajan. En voinut edes kuvata teille videota, koska olen ollut niin allapäin. Pahoittelut siitä. Instagramissa minua seuraavat tietävät. Kerron aina ensimmäisenä siellä, mitä tapahtuu. Ja jaan asiat teille sitä kautta, ystävät. Sen jälkeen on vuorossa YouTube. Kuten tiedätte, adoptoimme hiljattain uuden perheen jäsenen. Hänen nimensä oli Carlos, mutta myöhemmin annoimme pojallemme nimeksi Santos. Mutta kun hän tuli ensimmäistä kertaa, tiedätte, että lapsella oli hengitysvaikeuksia. Olin sanonut, että hän pissasi verta. Eli hänen yleisvointinsa ei näyttänyt hyvältä. Nyt tämä lapsi. Annoimme hänelle ruokaa eräänä iltana tässä hiljattain. Puolentoista tunnin kuluttua yhtäkkiä, ystävät, hänen vatsansa alkoi turvota. Hänen vatsansa oli kuin rumpu. Heti, kello oli noin 10:30, järjestin klinikan auki. Vein hänet eläinlääkärille. He ottivat röntgenkuvan ja katsovat hänen vatsansa. Hänen vatsansa oli turvonnut kuin ilmapallo, melkein selkärangan päälle asti. Niin paljon se oli turvonnut. Eläinlääkäri sanoi, että meidän täytyy leikata. Meidän täytyy puhdistaa hänen vatsansa. Jos emme puhdista, hän voi kuolla. Ja vaikka leikkaisimme, siinäkin on silti riski. Hän sanoi, että päätös on sinun. Soitin sitten Santosin entiselle omistajalle ja kerroin tilanteen. Mitä tehdään? Hän sanoi, että tehdään mitä tarvitaan. Ei ole mitään tehtävissä. Sitten sanon, että meidän täytyy viedä hänet leikkaukseen. Sen jälkeen veimme Santosin leikkaukseen, kaverit. Hänen vatsansa puhdistettiin ja niin edelleen. Eli hän ei ollut sulattanut mitään syömäänsä. Onko eläimen mahahapoissa jotain vikaa vai? En tiedä mikä siinä on. Annan esimerkin. Se oli syönyt salamileikettä 4 tuntia aiemmin, eikä ollut saanut edes sitä suotettua. Se oli edelleen samanlaisena vatsassa. Se on edelleen samanlaisena. Sitten aamuyöstä heräsin, kaverit, olin nukahtanut. Seurasin häntä yöllä. Valitettavasti näin, että menetin Santoksen nukutuksesta. Hän ei koskaan herännyt yön aikana. Oli todella harmissani, siis aivan todella paljon. Sen jälkeen olen väkisikin miettiä, oliko eläinlääkärillä jokin virhe, miksi tälle eläimelle kävi näin. Koska aamulla kun heräsin, eläimen vatsa oli taas turvonnut. Mutta se oli lämmin. Tiedäthän, kuoleman jälkeen tulee turvotusta, mutta tämä ei ollut sitä. Eläin oli vielä lämmin. Soitin eläinlääkärille ja kerroin tilanteen. Hänkin sanoi, ettei tiedä miksi tällaista turvotusta oli. Kysyin, oliko sisäinen verenvuoto vai mitä oikein tapahtui. Katsotaanpa tätä eläintä. Sen jälkeen otimme poikamme Santoksen ruumiin avaukseen, ystävät. Tutkimme hänen elimensä ja katsoimme, oliko sisäistä verenvuotoa vai ei. Sisäistä verenvuotoa, semmoista selkeää sisäistä verenvuotoa ei siis ollut. Mutta hänen munuaisensa tutkittiin. Ja munuainen oli käytännössä pettämisen partaalla. Pernan tila oli todella huono. Ja myös keuhkot olivat erittäin huonossa kunnossa. Nyt kun anesteesia annetaan, keho poistaa se virtsan mukana, virtsaamalla. Nyt kun Santoksenkin munuaiset olivat huonossa kunnossa, hän ei pystynyt poistamaan anestesiaa kehostaan, ja siksi hän ei kestänyt anestesiaa. Valitettavasti menetimme poikamme, ystävät. Olen todella pahoillani ja surullinen. Santos, kuten tiedätte, tuli meille vasta hiljattain. Siitä on kulunut viikko, mutta rakastimme häntä. Hän oli todella ihana lapsi. Te piditte hänestä, minä pidin hänestä. Meillä oli kauniita suunnitelmia ja unelmia poikamme kanssa. Mutta valitettavasti se ei ollut meille tarkoitettu, ystävät. Lapsellemme oli määrätty tällainen kohtalo. Tein taas kaikkeni hänen puolestaan. Tein kaikkeni, mitä vain pystyin. Siksi oma tuntoni on rauhallinen, mutta suren häntä todella paljon. Ja emme saaneet vastausta siihen, miksi hänen vatsansa turposi. En siis tiedä, miksi näin kävi, miten näin kävi. Siis puhun siitä ensimmäisestä vatsan turvotuksesta. Miksi hän ei pystynyt sulattamaan sitä? Ei, hän syönyt mitään erilaista. Söi samoja asioita kuin aina ennenkin. En ymmärrä, mitä tapahtui. Kuten sanoin vain, että hänen kohtalonsa oli tällainen, ystävät. Olimme todella surullisia hänen puolestaan. Sen jälkeen Nooran pentu sairastui. Näytän sen teille kohta. Eli kun jokin menee pieleen, kaikki ongelmat kasaantuvat päällekkäin. Ne, jotka ovat seuranneet minua pitkään, tietävät tämän. Kun jotain tapahtuu, sen perään tulee muita huolia. Eli näin se aina jatkuu. Olen todella allapäin, ystävät. Heräsin juuri nyt. Leijonani. Katsotaan ensin yhtä pienokaista. Sen jälkeen siivoon nuo häkit.
En voinut lähettää teille videota. Minulla oli todella paha mieli. Kirjoitatte minullekin koko ajan. Kuvaa video. Kerro meidän viimeisimmät kuulumiset. Mitä tapahtui ja miten meni. Ajattelin, että teen tänään selityksen. No, jotain tapahtui. Sitten vielä Nooran pennun sairastuminen siihen päälle. Se sai parvoviruksen. Se todella laski mielialaani, kaveri. Marla, mitä sinä teet, tyttöni? Marla, tulepas tänne sinäkin. Käy vähän kävelyllä, kultaa. Tiedättehän, pidän todella paljon Nooran pennusta. Se on minulle todella arvokas lapsi. Onkohan niin osunut pahaa silmä? Emme jätä heitä mitään puuttumaan. Mitä tapahtuu? Mitä on meneillään? En ymmärrä. Harle, tule! Tule, kultaseni, katsotaanpa. Mene, tyttö. Mene, kaunokaiseni, mene. Mashallah sinulle. Kuule, minua surettaa tänäkin. Siis katso. Näiden ostamiemme rotujen genetiikka on peukaloitu. Siis te parittelat niitä kaikenlaisten sopimattomien koirien kanssa. Eläimet eivät edes pysty hengittämään kunnolla. Veli, älkää ottako näitä. Jos ette ota näitä, nämä ihmiset eivät voi kasvattaa niitä. Nyt kun he ansaitsevat rahaa tästä, he kasvattavat rotuvikaisia, geneettisesti viallisia eläimiä. Tiedätkö, että eläimille jopa koko elämän eläminen on tuskaa. Ne eivät pysty edes hengittämään, veli. Kuumuudessa eläin kärsii suunnattomasti. Täällä on näin paljon koiria, eikä yhdelläkään ole hengitysvaikeuksia. Mukaan lukien minun Ranskan bulldogini. Katso. Ranskan bulldogit ovat yleensä eläimiä, joilla on hengitysvaikeuksia. Mutta heilläkään ei ole mitään ongelmaa. Mutta näitte sen koiran. He sairastuvat pienimmästäkin asiasta. Eivät saa henkiä. Kuumalla säällä eläimet kärsivät todella paljon. Eli näitä risteytetään tällä tavalla. Sen jälkeen pelkästään ulkonäön takia, pelkästään rahan takia, ne pilaavat eläimen geenit ja aiheuttavat sille elinikäistä kärsimystä, veli. Tämä tilanne on todella huono. Se oikeasti harmittaa ihmistä. Karlosini, mitä sinä teet, poikani? Komia poikani, olette taas sotkeneet äkit. Katso Aleksia, katso Odinia. No niin, hyvää työpäivää. Odinilla on ripuli. Odin, miksi sinä sait ripulin, herrani? Nämä kaikki ovat tulleet hulluksi. Seuraa joka päivä tilan eläinten ulosteita ja virtsaa. Katson, onko hänellä jokin ongelma vai ei. Nyt muilla ei ole ripulia, mutta Odinilla on ripuli. Eli Odinilla on jokin vaiva. Otota hetki, tyttö. Annamme Odinille lääkkeen. Olette sotkeneet häkit, kaldottaret. Puhdistetaanpa nämä paikat, ystävät. Sitten ota pennu tulos. Aamurutiinimme. Hoidamme ne. Teemme Nooran pennulle hoidon. Minulla ei ollut kanyyliä suoniyhteyttä varten. Pyysin apteekista kanyylin. He tuovat sen. Odotan sitä. Kun se tulee, avaamme Norani pennulle suoniyhteyden ja annamme nesteytystä. Se ei syö, eli se vointi ei ole hyvä ystävä. Parmoniminen tauti tappaa siis 90%. Jos vielä myöhästyt hoidossa, se 90% muuttuu 100. Siksi tässä taudissa varhainen diagnoosi ja varhainen hoito ovat todella tärkeitä. Huomasin sen eilen ja annoin heti lääkkeet eilen. Se söi seuraavana aamuna, mutta illalla se meni yhtäkkiä huonoon kuntoon. Tämä sairaus iskee äkillisesti. Se iskee yhtäkkiä. Eläimen immuunijärjestelmä romahtaa. Suolet lakkaa toimimasta ja sen jälkeen se kuolee, ystävät. Siksi sinun täytyy huomata tänä ajoissa ja aloittaa hoidot heti. Odota, tyttö, hetki vain. Marja, odota sinä, ei rakas, odota. Miksi tämä nyt meni kiinni? Odota, katsotaanpa. Marja yrittää myös paeta. Sinun täytyy aloittaa hoidot ajoissa, jotta mahdollisuutesi parantua kasvaa. Siksi teen kaikkeni myös tuon tyttömme eteen. Meillä on erityisiä lääkkeitä, jotka olemme tuoneet ulkomailta. Käytämme niitä hänen hoidossaan. Toivottavasti tyttömme paranee, ystävät. Vanno, minulla oli suuria unelmia hänen kanssaan, veli. En ymmärrä, miksi kaikki tapahtuu näin perän jälkeen. Epäonni vain seuraa meitä. Nyt! Toivottavasti emme joudu kokemaan ongelmia toisenkaan eläimen kanssa. Tässä välissä mitään ei puutu. Olen tehnyt kaiken ihan oikeasti. Silti se tämä vyölle. Punkoiden määrä on suuri. Kaskit! Väistämättä sairauksia ilmenee. Jotkut sanovat koira... Miten ne sairastuvat? Miten voit menettää näin monta koiraa? Veli, eläimiä on täällä valtavasti. Te ette tiedä millaisessa kunnossa tarha on. Tarha näyttää ulospäin siltä, kuin eläimet vain asuisivat siellä. Siellä on tuhansia erilaisia sairauksia.
Teillä ei ole mitään hajua siitä. Suurin osa siellä olevista eläimistä kuolee jo tauteihin. Miksi? Koska ne leviävät nopeasti. He eivät enää pysty estämään sitä. Eivätkä he muutenkaan välitä eläimistä niin kuin me välitämme. Eli mitä vähemmän eläimiä on tarhassa, sitä parempi heille. Siksi he eivät juuri välitä siitä. Vaikka desinfioin kuinka paljon, koska ne ovat laumassa, tauti leviää väistämättä kuule. Aikoinaan oli sellainen virus kuin korona. Se levisi kaikille todella nopeasti, ymmärrätkö? Kukaan ei voinut lähteä kotoaan. Mitä tahansa tehtiin, ei ollut ratkaisua. Tämä on sama juttu, koska hoidamme eläimiä laumassa, kun ne ovat tiiviisti yhdessä. Jos tulee jokin tauti, se leviää. Siksi tulee menetyksiä, sairauksia, ongelmia, ymmärrätkö? Täällä emme hoida vain yhtä, täällä on yli 60 eläintä. Siksi siis. Mutta teemme kaikkimme, jotta näin ei tapahtuisi. Kuule, mitä voimme tehdä? Otota hetki tytö. Bella! Juoksema karhuut. Tämä Pella vihaa vettä. Kun pesen näitä häkkejä, Odin ja Pella tekevät minut ihan hulluksi. Juoksepa karkuun. Muuten, koska olen videolla, pesen häkkiä nopeasti. Saadaanpa tuo pahillika pois tieltä. Sitten pesen se kunnolla kloorilla. Varsinkin näinä tautiaikoina pesen häkit joka päivä kloorilla. Joka päivä. Se ei petä koskaan. Tätä mikrobia tappaa vain yksi asia, ja se on kloori. Siksi käytän sitä. Kaikki johtuu siitä, että Nora on juoksussa, ystävät. Sillä on vuotoa. Ja siksi on hyvä, että lattia on naatoitettu, tiedättekö? Koska silloin voit seurata sitä, kun se on ulkona, et huomaa sitä. Mut sillä on vuotoa, se on juoksussa. No niin, toivottavasti saamme astutettua tämän Odinilla, jos Jumala suo. Vuodon loputtua paritamme ne ja saamme Odin-isän kanssa vahvoja pentuja heiltä kahdelta. Odin, pakene Odin, olet sotkenut paikan. Odin, tiedätkö poikani, vihaan elämää kun siivoan tätä häkkiäsi. Katso. Vihaan elämää komentajani. Ole nyt hetki järkevä. Tuhma Odin, vihaa vettä, vien hänet mereen. Ajattelin viedä sekä Marlan että hänet yhdessä. Sen turkki puhdistuu. Pesen Odinia näin joka päivä. Marla taas välttelee vettä, joten hän tekee siitä vaikeampaa minulle. Viemmekö molemmat mereen, Marlan ja Odinin, mitä sanotte? Kirjoittakaa kommentteihin, jos näin paljon toiveita, menen sitten sen mukaan. Odin pakenee, mutta poikani, Odin. En saanut tätä kohtaa pestyä, herrani, ole kiltti. Kato nyt veli, tällaista tämä on kun peset häkkiä, se saa ihmisen hulluksi. Odota kultaseni, odota. Hyvä poikani, hyvä, tuhma poikani. Tuhma Odinini, olen ihan myyty sinulle. Rauhassa, rauhassa, rauhassa. Lattia liukastuu, rauhassa. Älä rasita itseäsi. Nyt pesen nämä nopeasti ja jatkan kohta. Näilläkin on yksi. Vaihdetaan vedet, veli, päästään Karinsa tulos. Sisällä on raskasta, koska siellä on kuuma. Sääkin sattuu tänään olemaan polttava. Vaihdetaan näiden ämpärien vedet kunnolla myös. Joka aamu ja ilta vaihdan näiden vedet, veli. Koska ankat ja kanat ovat näiden kanssa samassa paikassa. Erityisesti ankat ja hanhet sotkevat veden. Siksi minun täytyy jatkuvasti puhdistaa se. Jos eivät sotkisi, nuo kellet. Kastelen nämä paikat nyt myös, jotta ne voivat maata viileästi. Veli, jokaiselle eläimelle erityistä huomiota. Kaikille. Annan jokaiselle erikseen huomiota. Mitäpä sille voi? Kastelenpa nyt nämä paikat tästä. Roki, väistäpäs poika sinäkin siitä, Roki. Tehdäänpä tästäkin kunnolla viileä, jotta eläimet voivat tulla ja maata viileästi. Väistäpäs nyt. Yhä sanotte minulle, että tee allas. Mutta vettä ei ole. Vettä on vähän. En kai osaa selittää tätä. Yhden säiliön täyttyminen kestää jo päivän. Miten minä täytän koko ison altaan? Vettä ei ole. Ihmisistä se kuulostaa helpolta, tuo tankilla, tuo traktorilla, tuo sillä. Ikään kuin joku toisi sen ilmaiseksi minulle. Joku tuo tänne vettä ja ottaa minulta 10 miljardin verran rahaa. Te varmaan luulette, että nämä hommat ovat helppoja ulkopuolelta katsottuna, kaverit.
Heidän täytyy pärjätä sillä mitä meillä on. Ei voi mitään. Kastellaanpa joka paikka. Katso, näin minä kastelen nämäkin. Katso nyt. Pysykää siellä viileänä, noin. Nyt suljetaanpa tuo vesi. Bonjuk! Odota, pese myös Bonjukin. Bonjuk, pesenkö sinutkin Bonjuk? Bonjuk saa viilentyä. Bonjuk, pesenkö sinut poika? Bonjuk saa viilentyä, Bonjuk. Hyvä tyttö, odota hetki. Bonjuk, viilenitkö poika? Tiedätkö, tänä kesänä vien tämän Bonjukun mereen. Olen päättänyt, että vie sen mereen uimaan. Katso, lampaat ovat janossa, katso. Anna niiden juoda vettä, muuten ne lähtivät karkuun. Ja tämä on puhdasta vettä. Laitan vettä joka ilta ja joka aamu. Nyt päästetään myös nuo karitsat. Lähdetään täältä pois sitten, niin lampaat saavat juoda rauhassa. Tule kulta, mitä minun kaunottareni tekee? Mitä tapahtui, Bonjuk? Minne sinä menet, Bonjuk? Ei Bonjuk, minne sinä menet, Bonjuk? Tuuma, tule kulta, tule. Tule sinäkin, tyttö. Kulta, tule, ettei tuo Bonjuk mene sisälle. Bonjuk. Odota hetki, kulta. Mene sinä sitten sisälle takaisin. Tule sinäkin. Bonjuk, mene nyt. Mene ulos. Noin, hyvä. Kulta. Käykää te kävelyllä, eikö niin rakas? Katso nyt tuota kauneutta, mashallah. Meidän kulta on kasvanut hyvin, Jumala siunatkoon. Mashallah, on kasvanut hyvin, ystävät. Tule tänne ja kuvaa nuo ankat. Kuvaa ankat, katso. Laitettiin vesi tarjottimelle. Katso nyt, miten ne leikkivät. Näetkö? Itse asiassa, jos ostaisin teille ison vadin ja täyttäisin sen, sekin kävisi. Muuten ostetaan niille vati. Katon nyt, heti sotkivat puhtaan veden. Hyvää minun pienokaisilleni. On kylmää, mutta eläimet juovat silti. Karitsa, minne menit? Karitsa, minne menit? Tule. Mikä sinulle tuli? Katsotaanpa. No, oletko nälkäinen? Oletko nälkäinen? Mitä tapahtui, kaunokaiseni? Mashallah, sinulle olet kasvanut isoksi minun... Shh, hei, Pamuk, rikon sun pään, ole kunnolla. Nyt mennään ulos. Odota, mitä tuo kukonperään oikein on tarttunut? Mikä tuo on? Hei, siihen on ruohoa tarttunut. Tule, selvä rakas, te jääkää sinne, me lähdetään ulos. Juokse nyt, Roki. Tule, ei Bonjuk, sinä et tule. Bonjuk, odota, en päästä sinua nyt ulos, lapseni. Pysykää te siellä. Onko täällä hihnaa? Ei ole. Päästetään nuo koirat uudelle harjoitusalueelle. Tai mennään ensin katsomaan Nooran pentua. Otetaan sieltä myös hihna. Kohta päästetään ne vapaaksi, ystävät. Nyt hoidetaan Nooran pennun hoidot. Minulla on teille pyyntö. Ole hyvä ja rukoilkaa paljon, pyydän teitä. Toivottavasti pelastamme lapsemme. Toivottavasti hän paranee tästä sairaudesta terveenä. Joten pyydän, rukoilkaa. Nooran pentu. Koska hän sairastui hengenvaaralliseen tautiin. Tyttöni, mitä sinä teet, häh? Mitä minun kaunottareni tekee? Mitä minun rakkaani tekee? Mitä minun kaunottareni tekee? Katso, miten innoissaan hän on. Roki leikkii myös hänen kanssaan. Mitä minun kaunottareni tekee? Mashallah sinulle. Ei Roki käyttänyt kunnolla sekin kelmi, Roki. Rokikin on nyt mies ja hyökkää heidän kimppuunsa. Faisal, isi on tullut ulos. Hei, minun leijona poikani. Mitä sinä teet? Häh? Tule Harley, tule. Harli, tule tyttäreni, Harli, tule. Älä ujostele heitä, tule. Harli ei ole vielä täysin tottunut, kaverit, mutta kyllä se tottuu. Viime aikoina en ole oikein ehtinyt huolehtia hänestä, kun Santosin tapaus on painanut mieltäni. Alan taas pitää hänestä parempaa huolta. Hän paranee kyllä. Nyt, ystävät, laitoin pikkuisemme kissan häkkiin. Tyttäreni, mitä sinä teet, Taunukaiseni? Mitä minun rakkaani tekee? Mitä minun kultatyttöni tekee? Toin hänet tänne, jotta voin tarkkailla häntä koko ajan. Minun täytyy tarkistaa hänen ulosteensa. Oksentaako hän? Minun täytyy pitää hänet erossa muista koirista. Siksi laitoin hänet tänne, ystävät.
Tiedättekö, Noora ei ole poistunut hänen luotaan ollenkaan siitä lähtien, kun toin hänet tänne. Tähän laitettiin myös aurinkosuoja, mutta se repesi, ei pysynyt kiinni. Meidän täytyy sitoa se uudestaan. Nyt jos Jumala suo, toivottavasti pelastamme hänet. Annetaan nyt tämä rokote, ystävät. Sen jälkeen kun kalyyli saadaan, meidän täytyy antaa hänelle nestettä. Tässä verisen ripulin vaiheessa nesteytystä ei saa koskaan laiminlyödä. Miksi? Koska kun eläimellä on ripuli, se menettää nestettä, ymmärsittekö? Miksi siis annat nestettä? Jotta nestettä ei menetettäisi. Laitat siihen lääkkeet ja muut tarvittavat aineet. Vitamiinit, antibiootit ja niin edelleen. Tässä taudissa nestehoito on todella tärkeää. Tällä hetkellä nämä tekemäni asiat ovat lisää hoitoa, immuunijärjestelmää vahvistavia. Jotta immuunijärjestelmä taistelee, ymmärsittekö? Siksi mitä enää jätetä puuttumaan. Tyttöni, tule tänne. Siirrytään tähän, kulta. Bismillahirrahmanirrahim. Hyvä, hienosti tehty, kaurukaiseni. Minun tyttöni paranee. Minä luotan omaa tyttöni, okei? Katsotaanpa. Nyt tarkistetaan myös kuume, katsotaanpa miten se on. Eilen illalla kuume ei ollut korkea, se oli 38. Kuuma oli kunnossa. Tämä sairaus aiheuttaa myös hieman kuumetta. Toivottavasti se ei ole parvo, mutta minä olen siitä 90% varma. Sitä ei voi kuitenkaan täysin varmistaa ilman testiä. Nyt tyttöni. Katso nyt kuumeesi, mutta ethän suutu minulle, rakas. Nyt koirilla kuume mitataan peräaukosta, ystävät. Sieltä voimme mitata kuumeen tason kaikkein tarkimmin. Nyt katsotaanpa kuinka korkea kuume on. Kuume on taas 38 kuule. Kuume on vakaa. Kuumeen suhteen meillä ei ole ongelmaa. Ei liikaa eikä liian vähän. Juuri sopivasti. Kehon vastustuskyky on tällä hetkellä todella hyvä. Jos Jumala suo, minun tyttöni paranee. Eikö niin, kultaseni? Mutta katsokaa. Näettehän te silmissä sen väsymyksen, uupumuksen vai mitä? Olettehan siitä tietoisia. Voimaton. Normaalisti hän ei koskaan pysyisi tässä. Hän huutaisi, metelöisi. Hän ei pysyisi paikoillaan. Nyt annamme tytöllenne myös sydäntä suojaavan lääkkeen. Tässä sairaudessa on myös sydänkohtauksen riski. Siksi annamme nyt myös sydäntä suojaavan lääkkeen. Tyttöni ei myöskään pidä yhtään siitä, kun hänelle annetaan lääkettä. Hän suuttuu kovasti myös silloin, kun hänelle annetaan lääkettä. Tyttöni, avaa suusi. Tämä on sinun parhaaksesi. Pieni villeri vain, eikö niin, kulta? Hienosti tehty. Nyt meillä on tällainen lääke. Tämä korjaa suoliston bakteerikantaa. Tässä taudissa pahinta on, että se vahingoittaa suolistoa. Siksi, jotta suolisto voisi parantua, käytämme kaikkia lääkkeitä ja lisäravinteita, joita meillä on, ystävät. Hyvä minun tyttöni, hyvä kaunukaiseni. Hyvä minun kultatyttöni, hän paranee kyllä. Hän paranee, eikö niin tyttöni? Jumala säästää sinut minulle. Kaikki hyvin, kultaseni. No niin, kaveri, sekin on Jumalan luoma viaton olento, viaton lapsi. Viaton olento tarvitsee ihmistä. Jos en nyt hoida sitä, tämä eläin kuolee varmasti, tiedätkö? Sinä teet parhaasi, loput on Jumalan käsissä, ystävät. Nyt me teemme kaiken tarvittavan hoidon eteen. Toivottavasti se paranee, toivottavasti se toipuu. Sitä minä toivon. Mutta olkaa hyvä ja hoitakaa se, kun sillä on verinen ripuli. Jos ette hoida, se kuolee. Vaikka hoitaisit sitä, se voi silti kuolla. Se on riski siis. Tee parhaasi, niin oma tuntosi on rauhallinen. Tee parhaasi, taistele pelastaaksesi sen, ymmärrätkö? En jätä siltä mitään puuttumaan. Tämänkin unohdin, kaverit. Tässä, katso. Probioottijauhetta. Käytämme tätä probioottijauhetta, jotta suolisto toimisi paremmin. Meidän täytyy käyttää sitä. Annan tätä joka aamu ja myös illalla. Jotta suoliston bakteerikanta pysyisi kunnossa, ymmärsittekö? Hän ei oikein pidä tästä, mutta asialle ei voi mitään. Eli tällainen tilanne voi sattua teillekin. Kirjoittakaa minulle Instagramissa. Instagram-osoitteeni on ThaiFundemirchi ITV. Yritän auttaa teitä siellä, ystävät.
Tiedätkö, tällä hetkellä annamme tälle pennulle yli 10 lääkettä päivittäin tässä hoidossa. Yli 10. Hyvä tyttöni, hyvä. Minun kaunokaiseni. Kiitos Jumalalle, oksentelua ei ole ilmennyt. Tällä hetkellä en ole nähnyt myöskään veristä ripulia. Et ollut pitää hänestä vai mitä? Etkö pitänyt hänestä? Eikö minun tyttöni pitänyt hänestä? Jäikö se kiinni suusi? Vesi on tuolla, juo vettäsi, eikö niin kultaseni? Tekisin mitä vain vuoksesi, rakas tyttöni. Tällä hetkellä ei ole mitään oireita. Teen taikkene, veli, teen taikkene. Pyydän, älkää jättäkö meitä rukouksistanne. Tumiko Marla myös, Marla? Mikä sinun turkillasi on, tyttöni? Marla, meidän täytyy kylvettää sinut, tiedätkö sen? Päästetään myös tämä kanekorso tyttömme irti. Tyttö! Zeina, mitä teet? Joitko vetesi loppuun, rakkaani? Tulepas sinäkin. Tule. Tule kaunokaiseni. Älä vain riitele Marlan kanssa, ethän. Älä missään nimessä, älä. Mashallah, tämä tyttömme on muuten hieman lihonnut siitä päivästä, kun hän tuli, ystävät. Sinä päivänä, kun hän tuli, hän oli todella laiha. Nyt se ei ehkä teistä näytä siltä, mutta hän on hieman lihonnut. Eikö niin, tyttö? Mitä minun pikkuiseni tekee? Zeina, tule! Tule kaunokaiseni, tule! Tule niin jalat vetreytyvät aamulla. Roki, ole kiltisti. Älä käy kaikkien kimppuun, tuuma Roki. Emme ole vielä kuvanneet harjoitusaluetta auringon valossa. Katsotaanpa sinnekin. Sinne teen tänään myös aurinkosuojan. Tiedättekö, kun tällaisia tilanteita tulee, mieli laskee ja menee makutyöhön ja kaikkeen muuhunkin. Siis kaverit, Tysonini, myös Tysonina katso. Tule tänne, näytän tuota jalkaasi. Katso, käytämme nyt erityistä lääkettä jalkaasi. Nyt tätä, kaverit. Näillä eläimillä voi olla paljon syyhyä, sieni-infektioita, ihosairauksia ja niin edelleen. Tämän tärkeimmät syyt ovat se, että annamme kanaa, ja kana aiheuttaa näitä ongelmia. Se voi aiheuttaa ekseemaa, syyhyä, varsinkin dokoilla on paljon iho-ongelmia. Nyt olemme muuttaneet Tysonin ruokavaliota. Ostin hypoallergeenista laadukasta ruokaa. Käytän hypoallergeenista ruokaa. Aloitin lääkkeet, jotta ihoon kasvaisi karvaa. Haava on nyt melkein parantunut. On olemassa todella erityinen lääke. Eli jos on avoin kohta, se kuivattaa sen heti. Se hoitaa sen. Hänen jalkansa on melkein parantunut. Ei ole enää mitään jäljellä. En muuten puhu siitä sinisestä suihkeesta, vaan eri lääkkeestä. Katso, hänen ihonsa puroituskin katosi sen lääkkeen käytön jälkeen. Jos vielä pesisimme hänet kunnolla, hän virkistyisi. Mutta Tyson, jos jatkuvasti ostatat isällesi hypoallergeenista ruokaa, viet isäsi vararikkoon, Tyson. Tälle kaverille ostettiin ruokaa, 6500 ystävät, 12 kiloa. 6500 liiraa. Älkää luulko, että tämä on vitsi. 12 kiloa, tiedätte Tysonin, hän syö sen 10 päivässä. Nyt tässä on varjoa. Reinan laitoin tänne viimeksi, tiedätte hän. Tuota oven alapuolta ei suljettu kunnolla, ja se kelmi Reina pujahti siitä ulos, kaverit. Tämä vaikka täytyy sulkea, katsotaanpa. Laitetaan nuo laudat nyt väliaikaisesti paikoilleen. Odota tyttöseni. Odota lapseni. Tämä ei tietenkään sovi tähän. Mitä minun tytölleni on tapahtunut, häh? Tule, suljen tuon alapuolen, sillä aion päästää koiran sinne nyt. Kohta laitan sen kuntoon. Tänään teille. Ajattelin kertoa teille Santosin tilanteesta, ystävät, ja myös Nooran pennusta. Toivottavasti Nooran pentu saadaan pelastettua ja se paranee. Pyydän teitä, älkää unohtako rukouksia hänen puolestaan. Rakastan teitä kaikkia kovasti. Älkää unohtako tykätä videosta ja tilata kanavaa. Pitäkää hyvää huolta itsestänne. Näkemiin. Voikaa hyvin, ystävät.